Historiallisen Håkansbøden kartanon maille on syntymässä kaupunkimainen 25 000 asukkaan yhdyskunta. Hakunila sijaitsee Vantaan kauppalan itäosassa noin 16 kilometrin päässä Helsingin keskustasta. Rakennustyöt aloitettiin lokakuussa 1968. Rakentaminen perustuu Vantaan kauppalan, silloisen Helsingin maalaiskunnan ja Keskussato Oy:n solmimaan yhteistoimintasopimukseen. Rakentaminen on nykyisin mitä suurimmassa määrin teollista tuotantoa. Suhteellisen pitkät tuotantosarjat, tarkat työ- ja toimitusaikataulut ja ammattityövoiman tehokas ympärivuotinen työllistäminen vaativat huolellista ennakkosuunnittelua ja ne myös turvaavat kustannuksiltaan edullisen tuloksen. Monet työvaiheet ovat siirtyneet varsinaiselta työmaalta tehtaalle. Kerrostalot ovat torni- ja lamellitaloja. Näin rakentuu varsinainen ydinalue yli 20 metriä ympäristöään korkeammalle kohoava harjanne. Rakentamisen kuvaan liittyy erittäin runsas rivi- ja pientalotuotanto. Myös tässä suhteessa Hakunila on uusien asuntoalueiden joukossa edelläkävijä. Uusi asunto ostetaan yleensä paperilta. Toisin sanoen varsinaiset rakennustyöt ovat vasta alkuvaiheessa. Tarkkojen tietojen saaminen on tärkeää. Asunnon hankkijan etujen mukaista on tutustua tarkoin rahoitussuunnitelmiin, piirustuksiin, työtapaselostuksiin, palvelujen sijoittumiseen ja niiden valmistumisaikatauluun. Hakunilan asuntotuotanto käsittää niin sanotun vapaan rahan osakehuoneistoja sekä aravalainoitettuja osakeosuuskunta- ja vuokrahuoneistoja. Näin pystytään tyydyttämään kaikkien väestö- ja ikäryhmien asunnon tarvetta. Asuntojen myynti perustuu pääosiltaan asuntosäästäntään. Tämä turvaa suhdannevaihteluista lähes riippumattoman tuotannon. Minkälaista? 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 Minkälaista?